Tämä esitys kertoo kuulevasta opettajasta, joka on puheterapian opettaja kuurojen koulussa, jossa hän törmää tällaiseen kuuroon aikuiseen naiseen, joka on ollut siellä pienestä pitäen siinä kuurojen koulussa, eikä ole koskaan suostunut yrittämäänkään puhumaan eikä lukemaan huulilta. Ja opetuksen tiimellyksessä nämä kaksi henkilöä rakastuvat toisiinsa. Haluaisit sä viini? Italialaisen ruoan kanssa niin vähän niin kuin kuuluu juoda viiniä. Viittomakielen opettelu oli alussa hyvinkin vaikeaa, siis kyllä se aikansa otti, että tässä on niin kuin yli puoli vuotta nyt tehty sen kanssa töitä. Teknisen suorituksena se on ihan hatunnostoarvoinen, siinä on hirveästi työtä, mutta sitten tämä on myös niin kuin aiheeltaan semmoinen, että kyllähän tähän aukaisee niin kuin semmoisia näkökulmia tähän tämmöiseen, kun on kaksi eri maailmaa, että se ei ole ihan niin kuin yksinkertainen asia se ikään kuin se esimerkiksi tasa-arvo, jos nyt ajattelee näin laajasti, vaan että siinä on tilanteita, joissa ne maailmat vaan ei meinaa niin kuin helposti kohdata ja se vaatii ihmisiltä aika paljon, että niin tapahtuisi. Ajankohtaista tässä näytelmässä on se kitka erilaisten niin kuin ihmisryhmien välillä vähemmistöjen ja valtavirran väestön esimerkiksi ja se, miten niin kuin opitaan kohtaamaan toiset ja menemään niiden niin kuin epämukavuuksien ohi ja yli ja läpi, mitä siitä tulee, kun uudet kohtaamiset tapahtuu. Hyvä näytelmä on mun mielestä aina herättää paljon ajatuksia, tunteita ja myös niin kuin osittain ristiriitaisia, että se ei silleen tyhjene ikään kuin muutamalla lauseella, vaan että se on sellainen niin kuin tajunnan räjäyttävä kokonaisuus ja siihen on syy, että tämä näytelmä on ollut niin valtavan tärkeä. Nythän se tehdään ensimmäistä kertaa vasta nyt Suomessa, mutta että sitä on tehty paljon maailmalla. Tämä on ollut niin kuin varsinainen niin kuin uranuurtaja ja sitä se on niin kuin syystä.